tykkään ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain laittuu. Huomenta kaikille, hyvää alkavaa viikkoa. Se olisi nyt Seinäjoelle lähtö. Tässä on 3 päivänä Seinäjoelle kyyttiä mulla tässä. Ei muuta kuin nähdään siellä Seinäjoella sitten. Tästä lähtee viikko käyntiin. Vapaa. Näin. Ei muuta kuin lähdetään liikkeelle. Viikonloppu riftingi takana ja täällä oli Alahärässä paljon porukkaa. Oliko tää 10 000 ainakin oli sen lauantaina ja näytti ihan siltä niinku Power Truckissa olis ollut tuossa jota niin Power Truckkin on tulossa tuossa 90. päivä elokuuta jo. Siihenkään ei kovin pitkä aika enää oo tässä, että kuukauden verran. Sitä odotellessa tässä mennään. Mennään tästä Powerparkin läpi. Täällä ei ole vielä huipustella auki. Hiljaiselta näyttää, ei oo enää autoja, oli autoja ihan täynnä. Ja pitkät jonot oli tonne. Niin melkein Rousehausella asti täällä. Täällä on samanlaisia eriä. Ja mullakin on tossa nyt alla. Siinä on pyörätuoli systeemit. Tuollainen hissi homma tässä. Mulla on tässä taksissa niin tällainen ihan manuaalinen tuollainen silta tuossa, mikä käännetään siihen. Se toimii ihan yhtä hyvin, että tuossa vaan hissillä nostetaan tuo pyörätuoli ja viedään asiakas sisään taksi. Tämä on robot liikkeelle. Mä oon täällä korvanen ja kurkkutautia kuljetin täällä. Täällä minäkin täällä sairaan toisessa päässä. Pitkä käytävä täällä. Taksivesku täällä, terve. Keskussairaalassa täällä Seinäjoella. Tää on Seinäjoki viikko nyt tässä 3 päivää. Täällä meikäläinen Seinäjoella tällä viikolla. Huomenna taas tuun tänne kantaröntgeniin ja ortopedian polille asiakkaan kanssa. Sitten on erilainen kyytti tuossa keskiviikkona Seinäjoelle, mutta sekin se olisi tänne Kuulosturiolle, vähän eri paikkaa. Kyyttejä piisaa taksiveskulla. Hieno homma ensi viikolla Tampereen kyyttejä. Siellä on nämä välityspaikat täällä taksille.
Kävin tuossa äsken tuossa kahviossa vähän haukkaamassa vähän patonkia ja kaffia. Ja kello alkaa olla jo puoli yksi täällä päivällä täällä Seinijoella. Huomenna tosiaan taas uusi kyytti tänne. Uusi kyytti huomenna taas tänne Seinijoelle. Täällä taksissa vähän pientä välipalaa. Meikäläinen ensimmäistä kertaa niin maistaa tätä makua. Olipas tosi hyvä. Tää on vähän niinku vanha ja huppa silloin. Oli sellaisia purkkaa, niin maistuu aika paljon samanlaiselle mansikalle tämä. Tosi hyvän makuusta. 24 grammaa proteiiniakin. Kyllä lihakset kasvaa, kun vetää tätä ja ajaa taksia. Taksiratias vaan lihakset kehittyy. Koukista lihas kehittyy, niin pitäisi kääntää tällaista smoothieta naamaa. Ajella ja asiakkaat vaihtuu, joka päivä taksin ratissa vain laihtuu.